hyvää huomenta päivää. Tervetuloa nelivarpainen Outer Worldsin pari. Outer Worlds. Nyt ei. Mutta hei, me jatketaan tätä questia, mihin me jäätiin viime kerralla. Ehdottomasti tällä heti alkuun mainitsen teille, että muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, jos muutenkin nautitte kaikesta oudosta läpästä, mitä mä heitän. Ehdottomasti, jos nautitte mun oudosta läpästä, niin... Okei... Se metakit on... Tuolla, ja tuolla on tuo Anton's Data Express. Silloin teille vihuja, voittakaa tänne. Mä kerään ammukset. Te ette paljon armoa anna. Vittu. Miten pakko kävellä tulilinjalle, tyypit? No on, kaikki on kunnossa, kun kävelette suoraan tulilinjalle. Kiva. No. Mitä täällä ylällä on? Mitä täällä huoneesta löytyy? Okei. Mihin se sentri nyt lenti? Mitä te teitte mun luuteille? Kiitos. Se varmaan. System alert. Incoming. Vihtisittekö? No. Nää mun kaverit on vähän turhankin tehokkaita välillä. Myönnän. Ehkä vähän turhankin tehokkaita kavereita aina välillä, mutta... No, sellaista se on välillä. Oliko näissä mitään? Nup. Täällä ei oo mitään. Hyvä. Päästään jatkaa suoraan eteenpäin. Miserable way to live. Nää näyttää aika kovasti pulloon tarttuvan nää tyypit. Aha, off tietenkin. Steamejä. Simple Metal Press. Okei, me juostiin johonkin mihin ei pitänyt juosta, mutta tutkittiin paikka kumminkin. Tiedän. Otan tuu. Miksä ne juoksit tolle? Miksä seuraa nuolta? Siksi koska mä haluun. Okei. Tuo on tuo Anton Data Express, sekin katsotaan, jos ehdimme tässä jaksossa sen katsomaan, käymme mielemmän tutkimassa senkin, mihinkään me ihan oikeasti pitää mennä. No ei täällä paljon onneksi on vaihtoehtoja. Tää on melko pukki loppujen lopuksi. Hyvä, me ollaan täällä. Tuonne. Anton 107. Okei. Okay. Mitäs säästö saadaan tehtyä? Inventory locksit. Teikki. Eat presti. No tästä usually by from... Recovered. I need to look at personal costume. Okay. Tuonne me pitäis mennä. No niin, täällä on tietenkin vessa. Miks mä ootan, että täällä vessassa olisi joku ylläri ollut? Okei. Selli chunkki. Täällä meillä on sell. Täällä meillä on jonkun verran, mitä me otetaan myö. 168. Tuo nyt ei ole todellakaan huono. Sell. 168. Tuo voidaan. Sut voidaan. Teidät mä pian.
Sut mä nyt viimeinkin myön. Myön. Nää kaksi mä haluun pitää. Mitä meillä olisi myynnissä sulla? Armor puolelta... Täällä sitten meillä varmasti sellin puolella täälläkin junkkia taas. Tässä opetellaan vaan merkkaamaan nää junkiksi oikeesti tällaista automaattisesti. Olisi kiva, kun nää pystyis osaa laittamaan automaattisesti junkiksi. Okei, teille ei ollut mitään oikein myydä mulle. Ennemmin mulla on ammuksia haluun löytää kaikki tällaiset. Mun ei sit tarvi niiden kanssa pohtia. Se on tässä ennemmin tämä hauskuus. Täällä on selvästi niinkö jotakin lap... Tää on niinkö ihan oikeesti niinkö tää ois ollu hylättynä. Täältä on just väki lähtenyt pois. Tää on... Okei. Okay. Mulla on täällä. Meidän pitää löytää reitti alaspäin. Jostain. Jossain. Tuolla. Mennään tänne ja sitten... Pikkukaakki asiksi... Oh my god, mun kaveri armorit. Mä kuuntelin, jos ei ois kuulunut selän takka, mä oon silloin huolissa. Asmakarpaini. Parasta pelkyspistus. Funktional on rent perus. Mä startin to safety. People are using seminal officing point to apatroi. Ammunition miski. Enter no. Enter palkomis trakas tämmöis. Enter yhteys. Oh. No mä ymmärränkin miksi niillä on ollut puolustusvaikeuksia. Mitä mä ymmärsin pikaisella luvulla. Että heillä ei ole ammuksia. Kovin paljonkaan ollut loppujen lopuksi. Selittää hyvin paljon heidän ongelmiansa täällä, kun heillä ei ole ammuksia. Tarpeeksi. Oh, lakipiikki. Lataisimme jotain uutta siis. Nobody in this damn town knows how to clean up after themselves. Mä oon täällä se lokki, viikykkönen. Viton saivon replen Samsung. 12.17. Raptors pitää kunkin servos on kun narme. Oh my god. Hatra servos maksin tulee. Okei. Näin. Gotcha. I'm on it. Tää on nopein tapa tehdä... Kampes... Harjukku, rilikiri... Ihan oikeesti tyypit. Te ootte vähän heikkoja puolustusyksiköitä. No, se voi olla sitten, että te ei varmaan huolettu kunnolla ikinä. Se saa... Shuntti. Deltron pistol versus comments crowd ax image locker ex orange. Okei, seuraavaksi meidän pitää lähteä Antons Data Express. Antons Data Express. Mä purrasin just itten kielen. Nyt on niinku melkein mahdoton puhua. Oo. Tää oli tämmönen reissu. Exit! Ja nyt lähdetään seuraavaan paikkaan. Odottakohan meitä heti väijytys täällä niinkö?
Mikä se olisi lyhin reitti tuonne, katsotaan. No, tästä. Jostain. Somewhere over the rainbow. Nyt kaikki just isäreppi korvat päästä. Kun mä laulan, niin mä hätän yleensä kauhun sekaista tunnelmaa. Mä haluun kunnon sniperi. Mä haluun niinkä ampua kilometrin päästä pihut. Okei, mä oon vähän omituinen. Tai no, aika perus suomalainen loppu lopuksi. Tarkka ammunta on verissämme. Klädys. Okei, miksi me klädysille lähettiin, kun me haluttiin mennä Anton's Data Experiencelle. Väärä suunta, on aina väärä suunta. Mä haluun nuo datatiedot ehdottomasti. Mulla on tunne, että niistä on enemmän hyötyä kuin haittaa. Pumpsi pum pum. Pum pum. Tää ei ole sivukuesta, vaan mainlinea, mitä mä Okei. Te ootte välillä perusvihuja vasta vähän turhankin tehokkaita. Headshot! Hei, mihin te tapoitte sen yhden tyypin? Tuossa. Juu. Level up. Jee. Voitteko lopettaa vihujen grillaamiset, että mulle kieto? Mä en tiedä, mä tykkään hitsotata kampetta. Tiedät, johonkin tänne mä tiputin sen yhden. Mutta mihin tänne? Tuonne. Okei. Right. Mikä armori me saatiin? Riot controlleri. Okei. Chunk, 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 chunkki, chunkki, junkki, noin. Nice to get a little fresh air in your lungs. That had to hurt. Ow. Maraudel luuta. Kiitos. Okei, hoilkaapa tänne, niin mä luuttaan tän paikan sillä väliin. Ohohoho. Mun ehkä pitäis ruveta katselemaan enemmän ympärille, mitä mä ammun. No, mihin mä sen tyypin mukaan ammun? No. Näköjä siihen. Mä oikeastaan... Felixillä on ilkeä tuo special move. Tulee mieleen joku niin painia liike tosta kyllä. Oh, that's the last of him. Jompikumpi teistä laukas miinan. Äänestä päätelle. Se on jännä, vaikka saman tyypin näet ja mut päähän, niin se saattaa olla sellaista, no. You shoot me hate, I don't react anything. Sitten on semmonen, että sä vilkaset tyyppiä, niin se makaa aina aina tyyliin. Tulee joku ovi, mikä kyllä haluaisin tutkia. Stanti. Got it. Heads down.
heads up, boss! No niin, sitten te voisitte hoidella ne loput. Thanks! Mä tiedän, että mulla on skillpointteja. Mut mä haluun nyt lootata tän nämä kaverit täältä. Sitten mä mennään tonne sisälle. Tiedän, miksi sä et mene heti sisälle, koska mä haluun lootata. Mutta kun tulee turhan päätty lyhyitä videoita, mä tiedän, sit tulee. Ja me ei kummiskään tätä kaavaa, mutta lähetään. Sniper is down! Dudi! Leaderin kohoitelee ensimmäisenä, niin kaikki hyvin. Vai mitä? Mhm, joo. Joo. Meillä ei ammuspula ole ainakaan. Tällä hetkellä. We're just gonna walk in? I mean, it's a secret right on it. Look at this place. Au, mun selkä. Aaaa, liikaa FPS. Se saa mut kato keskittymään tälleen, että mitä mä näen. Kaikki paikat tutkia, Pete. Tuo kuulosti epämiellyttävältä. Okei. Who the you? Yeah, you. Get over here. You care to explain what you're doing here? Not on sent me no help to are you in the sarke? That I am. Name's Porter. If Doc Crane. Bad news is we haven't been able to clean these outlaws out of the for now. Damn it. The garage and the front door are it. These bastards got in through the vent system. But they're not getting back out that way without a security key card. They'd need to take mine. Or make a new one in my office, I guess. Why you... What f- Going down with the gate. Someone to trap that door, who look. Fair point. Just don't knock over any... Who? Okei. Okay. Oh, nyt katsotaan skill pointsit. Mä haluun ehdottomasti sangiakon sneakki, häkki, lockpikki. Meillä on tossa aika hyvin kaikki tällä hetkellä. Leadershipi. No viitsi. The Inhale Heroes and Companions put together. Oh, thanks. Handgunsit. Mä haluan ne nyt 50. 60 me saadaan hieman parempaa iskovoimaa. Teihin vähän lisää ehdottomasti. Laitetaan teihin nuo loput. Jep, Apple, thanks. Sitten mennään inventoriin. Felix, mikä sun tämä oli? 164. Sä oot 168. Sä et ole ehkä sähköase, mutta sulla on liekeheitin. Mä en oikein tiedä tuo liekeheitin. Tota mä en halua junkkeihin. Sut haluun, sut. Plasma carbine, assault rifle, shock cannon ja tactical shotgun, että sä oot mennä junkkeihin. Mä haluan reparata kaikki mun kamppeet, asepti. 26 junkki. Felixillä oli armori tällä hetkellä 22. Mitä Parvatilla on armori? 26 eli Felix saa tästä itsellänsä paremman Elite Troopin overhauletti.
Elite Troop Armory. Mä tiedän, nämä vaikuttaa eri tavalla tiettyihin asioihin. Combat Drone. Hetkinen. Anton's Data. Experience. Noin. Outlaavi. Kiitos. Okei. Mä haluun ton yhden officeen. Mutta no, eiköhän me löydetä sinne jossain välissä. Loose the lips. You're fast. I know. Music boxi. Mulla on tunne, että kun me saadaan se office-kortti, niin... Wow, you got that? Me saadaan nämä kaikki auki ongelmitta, mutta... Nää. Ammuksia. Kiitos. Armor partsia. Voin sanoa, että materiaalit ei ole tässä pelissä ongelma. Alrighty. Unlockaloopa. Joo. Sinne tuli tuhlattu. Tutki eka ympäristönä, kun me... Miksi täällä on tiedemiehiä lukittuna näihin koppeihin? Okei. Mulla on pahat epäilykset. Tätä ei olekaan niin hyvää tutkimusta, kun nämä väittävät. Herran aika. Okei. Toi oli niinkö ehkä paras ikinä, että... Tyypit vaan jäi seisoskelemaan, mutta... Moi. Mulla ei mitään hajua, missä toi yhden officea, mutta... Here they come! Malfunctioning guard. No kiva tietää. Nää on yllättävän tehokkaita kaverit. Heitä loppujen lopuksi. Nice! Voisi tehdä mullekin jotakin tapettavaa. Mä en ylläty, että ne on. Tää on nopeampi kuin Holtti. Kiitoksia. Puski meni harjoituksen sorminäpytyksessä. Okei. Print security card exitti. Nyt mulla on security kortti vähän kaikkialle tänne paikkaan. Hyvä. Katsotaan, joudummeko jakamaan tämän videon. Lökkeri. Okei. Se johtuu tästä mun luuttipakkomieltästä, että jos saatan mieltä tekemään useampia tosiaan. Examine. Safe has been for someone. That's for the Boreo Sarpegets. Enterprise Dreads. No one to want to scut. Unsable it is. I'm gonna guess that all the nothing in that safe isn't what we were expected to find. Mä tiedän, Heavy Armorilla on tietyt vaikutukset sun muut roolipeleissä, mutta mä useimmiten pelaan tämmöstä... Okei. Okay. Anton's Data Experience. Gladiusi. Ultra Striker Scientisi. Täällä on ollut melko bileet, täytyy kyllä sanoa. Inventori, mitä me saatiin? 26 T
te menette. 21 22 22. Advance Elite Trooperi, Elite Trooper. Mä haluan pitää tämän Elite Trooperin yhdessä tänne. Tässä Felixillä oli nämä armorihommat. Overhaulet, Elite Trooper armori ja Advance, kyllä. Ei, ani. Mä en voi tehdä tätä junkiksi laittamaan täällä omassa invissä. Mikä on hyvinkin ärsyttävää. Mutta hei, luotetaanpa täältä nämä huoneet. Nyt mennään tänne vielä inventoriin tässä jaksossa. Mennään vielä yksi inventorireissu. Sä met. 5358. Breakdowni. Breakdowni. Ja sä saat pysyä ehjänä. Chunky, Jankki, Upsetti, Asepti. Mä tiedän, että mä näillä tuu ikinä tekemään mitään. Lallatilaa. Mä laitan ne ennemmin jonkin inhalereita. Nää ei nyt oo todellakaan mikään ongelmana inhalerit. Covered Lab Security Kartti. Toivottavasti ne ei vie sitten multa sitä. Pistol. Mä varmaan voin tuolla modifoida jotain. Noni. Sel junkki. Jos täällä ei yli 2 kuuen, niin me emme tarvitse ostaa mitään. Hei. Teikäläiset aina. Näistä mulla tunnet. Nope. En näe mitään hyötyä noista. Mutta mä joudun nyt nauhoittelemaan teille vielä yhden osan tässä välissä. Kaikesta päätellen, jos mä meinaan teille tämä hommat saa tehtyä tästä. Koska olet idiootti ja tutkit joka paikan. Seltsunkki. Priet kontrolli. Advanced Defensive. Yksi sellainen, kiitos. Teikäläiset, kiitos. Ja teikäläiset. Mä tiedän, että mun hahmolle tulee nyt mielenkiintoinen varustus, kun Advanced Defensive vaihtuu. Näin. Sitten meillä on Elite Trooperi, mikä Felixillä oli. Tää on tällaista. 26, Parvatilla on 26, eli... No inventoriin merkitään sut tonne, noin. Assault Rifle. Sitten mennään tänne ja taas myydään junkki. Otetaan paljonko me heitti turhaa tällaista kerätä näköjään hyvin. Kansel mä ostin vahingossa kampetta, mitä mun piti myydä. Tällaista se on säiltä. 18 standardti, ordinance, riotti, riot controlleri. Okei, mutta hei! Me jatketaan tästä seuraavassa osassa. Mä luuttan tän huoneen nyt tässä vielä tällä jaksolla. Jatketaan seuraavan osan parissa. Koitetaan saa ensi kerralla tää tehtävä tehtyä. Ihan siksi, koska mä haluan tauon pitää nauhoituksessa. Ja tää ei oo oikein semmonen paikka, missä mä voisin pitää. Kun menin itse tekemään kaikenlaista, mitä ehkä ei olisi ollut pakko tehdä. Niin me jatketaan seuraavan osan parissa. Muistakaa painaa tykkää nappia ehdottomasti. Pistäkää tilaa tän yms muuta. Kommentti, jättäkää mulle kommentti. Yksi kommentti. Pyydän teiltä yhden kommentin jokaiselta katsojalta, jos kuulette tämän viestin. Antakaa mulle kommentti. Tuonne me mennään. Lädyisi. Ja sitten tuolla on myös experienssi. Eli me nähdään seuraavassa palissa. Panakkaa tykkää nappi, pistäkää tilaa ja liittykää nelin popposeen. Ja se on moikka, moikkelis, koikkelis, roikkelis. Ihanaa. Uutta vuotta.